Ja tällaistähän tapahtuu urheilussa. Mikä helvetti tässä on, ettei se voi tapahtua asuntokysymyksessä? Nimenomaan. Siitä siinä on juuri kysymys. Täällä on todistaja heti täällä eturivissä. Siitä just on kysymys. Ja mä oon yrittänyt sitä miettiä tässä tätä puhetta varten, että tätä monologiaa varten tässä, että mistä se voisi niinku rakentua tää juttu. Ja ensimmäiseksi tietenkin tulee mieleen, okei, että no vaihdetaan johtajia. Että joo, ihan yksinkertainen juttu. Meillä on kaupungintalolla ja eri elimissä johtajia, joiden pitäisi kantaa vastuu tästä. No itse asiassa niillä on ihan monilla ja valtaosalla ihan hyvä tahto ja osaamistakin, mutta jollain tavalla nekään ei saa sitä joukkuetta. Ei saa joukkuetta toimimaan sillä tavalla, että tulee kunnolla tuloksia. Ja kysymys on niinku siitä, että meillä on viime vuonna esimerkiksi yksinomaan tuli 10 000 ihmistä lisää viime vuoden aikana tänne. Eli tämän 5 000, joka on Helsingille huippusuoritus viime vuonna, erittäin harvinainen. Normaalisti ne pystyy tuottamaan tuommoinen 3 500 kämppää Helsingin alueella. Eli pääkaupunki yksinään vetää niin paljon jengiä eri puolilta maata, tulee maahanmuuttajia, tänne muuttaa ihmisiä, suomalaisia, väkiväestöä, ja myöskin tämän porukan täällä asuvien tarve on koko ajan lisätilasta myös. Tanssikilpailu, tämä on tanssitätien kanssa. Siinä otetaan vanhoja tätejä tanssimaan peräkäisen poiketasta pois. Tuija! Tuo on hyvä näköinen perhe miehenkin, vaikka ikään tullut. Meillä siis on oikein savuaikaan välillä kovassa käytössä. Jos se kerran reissu. Kato, onpa kohteita perkele. Silakasta pääsin maihin. Onnistuin esittämään idean, että otetaan uskottavuutta jollakin muulla ajankohdalla. Esimerkiksi Suomessa täysin hylätyllä ja tuntemattomalla YK:n nimikkopäivällä köyhyyden ja syrjäytymisen vastainen Ja täältä tuli ääni joukosta. Mikä sinun nimesi on? Esko.
keväänä mä olin tuolla yökahvilla Kalkkersissa, niin se oli huhtikuuta. Ja mulle kävi sillä tavalla, että mä olin ulkona niin sanotusti röökillä. Ja mä tulin takaisin sisään ja meidän piti lähteä pois, niin mulla lähti jalat alta. Ja systeeminä oli aivoverenvuoto. Tää maailman meno mua kuvottaa. Ei saisi näyttää omaa heikkouttakaan. Säkin näytät ulospäin niin vahvalta. Ja sarkasmillasi kaikki maahan kumoat. Ja silti sanon kyllä. Sanon sinulle kyllä. Vaikka haluan sanoa ei, ei. Ei, ei, ei. Ei, ei. Sun mukaan slide. Aika uskottava suojelusenkeli yhteisvastuukeräyksellä, kuten huomaatte. 15 vuotta sitten olin ensimmäisessä asunnottomien yössä mukana ja sekin oli muuten syksyn ensimmäinen todella kylmä yö, silloin satoi ensilume. Aurinkoista hymytä, hyvää iltaa. Ja Mylpyrokirkko on tänään auki ja voi olla yötä. Hyväksy vitsi, aivan mä tipsi, sulla on sun arku, mulla on mun vissi, ompuleini jeje, ilman karavaaria, kun ne miettökä femme fataalia, mun videolet nässi, voin vastaavan, kaikki on aito, kato kivikorjasta, haluut sä mua vaan mun luottokortti, kumpi meistä on huola, mulla ei oo morkkusta, sä voit olla, jos pystyy, mun personal traineri, kun mä varoitan sen verran, ei saada vaikuta helppo, mutta saan olla vaikeekin. Ja sä voit olla mun personal traineri, mutta sanon tätä kerran, ei saada vaikuta muut, mutta osaan olla nainenkin. Pistun aika! Tuossa ihanen nainen. Ei tänään nähdä. Hyvä meininki, kiitos kaikki! Ei tänään nähdä. Alastaa seuraava asia. Kysyn ensimmäisenä, muistatko mut? Se kuulemma muista. Sulla on hyvä. Lata sulla on jotain hengitystä. Eli mun mielessä meidät taas puolesta. Voisin välittää susta enemmän kuin muita. Muistin senkin, mutta kuka minä myytti, kun nuhti vastaan. Kun nuhti, mutta olin ainoa puolesta. Joka tuttu, et minä vois puhua sun varallisuutta. Et uskalla uskoa. Suomesta on saikkaja. Että yhden kansissa ilmoista. Vielä valon liiamatta kusuna. Saada meitä telin kautista lusuna. Kun mä toivonkin, sulle mukaan hukka vuotta pieni kosa. Mutta ainoa koska et mua. On sitä kertaa, tunteessa tunte. Peltain, ihmisiä halusivat sulke. Kun ota kyttimäinen toivasta, kun teidän kirkasta meitä on edestä. Sulla oli kokopäivä tuottamassa maanpäin. Olisit nainen, jos saisit tietää. Joskus maanpäivä, mikä kalliimmaksi. Tunnen on laitettu jäähylle linnaan, niin eihän se nyt ole kunnallekaan millään lailla mielekästä, että yhtäkkiä se pompsautetaan tänne. Viime vuonna vapautui ilman asuntoon 136 kundia, tai oliko mimmei, kundei varmaan Helsinkiin, ja osalle ei ole tehty vapauttamissuunnitelmaa. Voi olla, että oli parisataakin ihmistä. Jos parisataa ihmistä, jolla on näyttöä, että douppi maistuu ja saa tarvittaessa ovia ilman avaimia auki, päästetään tänne pyöriin ilman asuntoa, tai kylmä tulee, niin kyllä varmaan sitä rahaa tehdään jostain. Ja ei se ole sit varmaan kiva kellekään. Kuin huonoksi arvioisit sitten tätä pääkaupunkiseudun tilanteen? Pääkaupunkiseudulla on siinä mielessä aika hyvä, että esimerkiksi nämä uudet rangaistusmuodot, koevapaus ja valvontarangaistus, nehän edellyttää, että täytyy olla asunto-osoite. Niin Helsingissä on aika hyvin pystytty järjestämään, että ei ole sen takia tarvittanut jäädä koko kakkua lusimaan tai ei olisi mahdollisuutta päästä muualle. Ei tänään kun nähdään. Kiitos. Kiitos. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että mun paniikkikohtaus meni ohi.